No niin, Sapporo. Vähän niinku poro. Ähm, Täydellinen tasapaino maavasta ja humalaa antaa sinulle hienon, suuren juomiskokemuksen ensimmäisestä huikasta viimeiseen. Sitten on vieraalla kielellä ja tämähän on tehty ulkomailla. 1876 vuodesta 2023 joku erikoistilanne syntynyt myös, mutta tää on niinku peruskepua ilmeisesti. Tuolta se näyttää ihan tavanomainen. Hyvin maltillinen aromi. Raikas maku. Tämähän on kans päiväysvanhaa. On myyty sekundaa meille täällä. Joo, se oli 0324 vanhaksi mennyt, mutta ihan hyvää vielä. Kato, mukava virkistävä, näitä voisi toisenkin juoda joskus. 4/5.